Hei! Tervetuloa katsomaan ohjausvideota olkapään tekonivelleikkaukseen valmistautumisesta ja kuntoutumisesta. Leikkauksesta kuntoutuminen on helpompaa, kun olet etukäteen perehtynyt ohjeisiin ja materiaaleihin. Turvallisen tekonivelleikkauksen edellytyksenä on hyvä pitkäaikaissairauksien hoitotasapaino. Ennen suunniteltua leikkausta verensokeritasapainon täytyy olla hyvä. Korkea verensokeri hidastaa haavojen paranemista, lisää tulehdusriskiä ja leikkauksesta toipuminen voi pitkittyä. Jotta leikkaus ja anestesia on turvallista suorittaa, myös verenpainetaudin, astman, sydän- ja verisuonisairauksien on oltava mahdollisimman hyvässä hoitotasapainossa ennen leikkausta. Hoidata suu ja hampaat ennen tekonivelleikkausta. Suun, hampaiden ja ikenien tulehdukset lisäävät tekonivelinfektioriskiä. Hammaslääkärin tarkastus täytyy olla tehtynä vuoden sisällä ennen tekonivelleikkausta. Ihon on oltava ehjä koko kehon alueelta ennen leikkausta. Ihon rikkoumat ovat tulehdusriski ja bakteerit voivat levitä verenkierron mukana niveleen ja aiheuttaa tekonivelinfektion. Ruokailutottumuksia on hyvä muokata parempaan suuntaan jo hyvissä ajoin ennen leikkausta. Hyvä ravitsemustila edistää leikkauksesta toipumista sekä haavojen parantumista. Huomattava ylipaino voi myös vaikeuttaa leikkauksen teknistä suorittamista. Runsas alkoholin ja muiden päihteiden käyttö täytyy lopettaa 2 kuukautta ennen leikkausta. Alkoholin käyttö lisää sydämen rytmihäiriöitä ja nostaa verenpainetta. Tupakointi ja tupakkavalmisteet täytyy lopettaa heti kun leikkausta suunnitellaan, koska tupakointi lisää muun muassa haavatulehdusriskiä. Terveydentilanteesi tasapainoa arvioidaan ennen leikkausta laboratorionäytteiden avulla. Niiden tulokset ovat voimassa vain 3 kuukautta, joten käy näytteenotossa vasta, kun sitä sinulle suositellaan. Leikkauksen jälkeinen kuntoutuminen helpottuu, kun aloitat harjoittelun ohjeiden mukaisesti jo ennen leikkausta. Hyvä yleiskunto ja lihasvoima helpottavat nivelrikon oireita ja tukevat leikkauksesta toipumista. Jos nivel on ärtynyt tai kipeytyy voimakkaasti harjoitellessa, kevennä rasitusta ja lisää kipulääkitystä. Tarkista ihosi kunto. Poista kynsilakka, korut sekä lävistykset. Peseydy huolellisesti. Ole syömättä kello 24 lähtien. Huolehdi vatsan säännöllisestä toiminnasta hyvissä ajoin ennen leikkauspäivää. Ulostuslääkkeiden käyttöä ei suositella leikkausta edeltävänä päivänä. Ilmoita koksaan mahdollisimman pian, jos ihosi ei ole ehjä tai sairastut. Ota mukaasi helposti puettavat vaatteet. Suosittelemme edestä avautuvia vaatteita tai avaraa kaula-aukkoa. Harjoittele jo etukäteen ylävartalon pukemista ja riisumista. Pue ensin leikatun puolen käsi ja riisu se viimeisenä. Leikkauspäivän aamuna ennen sairaalaan tuloa voit juoda 1-2 lasillista vettä ja kupillisen mustaa kahvia tai teetä. Älä käytä maitotuotteita anestesiologisista syistä. Saavu leikkauspäivän aamuna koksaan, hoitajamme hakee sinut aulasta. Vaihdat päälle potilasvaatteet ja saat esilääkityksen, jonka jälkeen odotat leikkausosastolle siirtymistä. Jos kotiudut leikkauspäivänä, sinulla on oltava tukihenkilö apuna 24 tuntia kotiutumisen jälkeen. Myös sen jälkeen tulet tarvitsemaan apua päivittäisissä toimissa. Huomioi, että leikatun puolen yläraaja tuetaan kantositeeseen ensimmäisten viikkojen aikana, joten käytössäsi on vain 1 käsi. Selvitä, kuka käy kaupassa ja apteekissa sekä miten kotityöt hoituvat leikkauksen jälkeen. Leikkauksen jälkeen tulee huomioida leikatun olkapään liikerajoitukset päivittäisissä toiminnoissa ja harjoittelussa.
Leikattu yläraaja pidetään kantositeessä ensimmäisten viikkojen ajan. Kantoside helpottaa olkanivelen oikean asennon ylläpitämistä ja vähentää kipua. Kantoside poistetaan vain peseytymisen, pukeutumisen ja harjoittelun ajaksi. Jos käytät liikkumisen apuvälinettä, kuten kävelykeppiä tai rollaattoria, huomioi, että et voi tukeutua leikattuun käteesi ensimmäisten viikkojen aikana. Leikkauksesta kotiutuessa leikattu käsi voi olla vielä täysin puutunut. Puutuneisuus poistuu vähitellen kotona. Turvotuksen ehkäisyyn ja kivun hoitoon voit käyttää kylmäpakkausta useita kertoja päivässä 10 minuuttia kerrallaan. Aloita kyynärpään, ranteen ja sormien nivelten liikeharjoittelu heti puudutuksen poistuttua. Hartioiden nostoa ja pendelharjoitetta olkapään rentouttamiseksi saat tehdä heti leikkauksen jälkeen. Huomioi seistessä ja istuessa, että ryhtisi on hyvä ja hartiat ovat rennot. Symmetristä seisoma-asentoa on hyvä harjoitella peilin avulla. Voit alusta asti käyttää leikattua kättä kevyissä askareissa, kuten kasvojen pesussa, paidan napituksessa ja ruokailussa. Näissä toimissa käsivarren tulee pysyä vartalon edessä, eikä sitä saa kiertää tai nostaa. Myös vastustettuja ja kuormitettuja liikkeitä sekä yläraajaan tukeutumista tulee välttää. Pidä hartiat rentoina kaikissa toimissa. Fysioterapeutti antaa sinulle tarkemmat ohjeet ja kertoo rajoituksista. Olkapään tekonivelleikkauksen jälkeen voit nukkua selällään, tyyny olkavarren alla estämässä leikkausalueen venyttymistä. Voit nukkua myös terveellä kyljellä, kun tuet käden tyynyllä noin 6 viikon ajan. Kumarru eteenpäin kyynärpää koukistettuna kantositeessä. Aseta tyyny käden ja vartalon väliin kättä nostamatta. Käänny sitten terveelle kyljelle. Älä nostele kättä tyynyn päältä. Hyvän lopputuloksen saavuttamiseksi on tärkeää harjoitella omatoimisesti saamiesi ohjeiden mukaan. Säännöllisen harjoittelun avulla liikkuvuudessa ja lihasvoimassa tapahtuu kehitystä jopa 2 vuoden ajan leikkauksen jälkeen. Varaa fysioterapeutin ohjauskäynti omalle terveysasemalle, yksityiselle fysioterapeutille tai työterveyteen. Saat tarkemmat ohjeet ohjauskäyntien ajankohdista leikkauksesi jälkeen. Lisätietoja tekonivelleikkauksesta kuntoutumiseen saat Coxan potilasoppaasta, Coxan sivuilta www.coxa.fi ja Coxa-polku-sovelluksesta, mikäli olet ottanut sen käyttöösi. Tarvittaessa voit myös aina olla puhelimitse yhteydessä Coxan asiakaspalveluun numeroon 03 311 715.